miten toista, kun pääsi se rippiin koulusta. Sulhan siellä tuli sillä ympäri maijaa pastorin poika Oulusta. Renkille sanoi, että miestä se on minä, vaikka olen paikkaa housussa. Olen syönynä silakkaa, piimaa ja mojakkaa palvelurikkaassa taloissa. Kotona kun öistyjä valvottiin, niin pirtissä polkat ne tanssittiin. Kyökissä kahvit keitettiin ja kamarissa vieraat kestattiin. Pannu oli hellillä, tiltu oli rengillä, polkassa pyöri kun vimmattu. Kyseli se tiltulta, joko sinä olet, tule pastori pojalle kihlattu. Renkissä sanoi jo janottaa alkaa, rikkaan talo suolaiset siilaakat. Voi tuota miinaa, jopa tuo viinaa, kaksi korvalla tuomilla. Harmoni pelilaulo pelimannin tollella, käpärämmällä nuotilla. Pelimanni ryppäsi tuopilla ja se harmoni peli meni tahtiin ja reikäleivätkin putosivat virtin arsilta hiestä jo kattui lattiin ja pappi tanssi polkan emännän kanssa ja jutteli jos hän tyttären nais mut iltu meni kihloin rengen kanssa no minkäs tuolle hurjalle tais.